mä en eka kuullut, että niinku, et pimputit, mut sit mun pikkusisko sanoi, että joku on ovella. Okei, mut onko sit Oras muistat teille yöksi? Siis joo, se on ihan okei, mutta miksi noin sun silmät on tommoset punaiset, ihan kuin verenväriset? Menikö sun silmää joku roska tai jotain, koska sä hierot niitä aika pitkään? No ei se, mun silmällä vain kuuluu roska ja on mä kyllä ihan kunnossa. Okei, no tuu sisään. Juu. Voisit voinut olla toven kiinni. Hei Jonna, onko se tossa se puhelin, jossa se matopeli? Joo. Onko se pelata sillä? Senku. Miksi tää nyt tää? Onko se lakkoloppu tai jotain? Mitä sä teit? Sori. Siinä on oikeesti kaikki äitin tärkeät jutut. Jos se menee rikki, sä oot mennyttä.